Kiitos kohteliaisuudesta. Paikan kaunein nainen ottaisi drinkin oikein mielellään. Just pääsikin loppumaan. Hei, anteeksi, saataisiko me kaksi Sex on the Beachia? Joo, totta kai. Mä tuon teille pöytään. Menikö puvupöksy? Mitä? Mietin vaan, että miten noin sanavalmis mies on yhtäkkiä ihan mykkää. Kai sitä saa pitää suunsa kiinni, jos siltä tuntuu. No saa. Mut miksi sit hakeuduit mun seuraan? Mä en tunnistanut. Mut eiks ookin parempi, että mä hengaile täällä missään poliisihalreissa? Niin, ja siinähän voisi rikollinen vaikka vahingossa alkaa tehdä tunnustuksia, kun ei tunnista mua virkavallan edustajaksi. Tai vaikka erehtyä tarjoamaan drinkin. Just ton takia mä pysynkin poliiseista kaukana. Teille ei mene millään jako, että mä lopetin rötöshommat jo aikoja sitten. Tehänkö diili? Tänä iltana mä oon pelkkä Linda. Ja sä? Karihan se oli. Okei. Yhdellä ehdolla. Starjot seuraavan kierroksen. Eikä sitten mitään tällaista akkojen sokerilitkua. Tervetuloa. Täällä mä pidän majaa. Oh. Hemmetti. Tarvitsä apua? Eikä tää tästä. Sä oot oikeesti ihan hyvä tyyppi noin kuin poliisiksi. No eiks meidän pitänyt unohtaa ne taksillaks? Joo. Mitä te oikein mesootte täällä? No te just saamassa Ilja nukahtamaan. Sitten arvaa kuka hitto täällä. Anteeksi, ei ollut tarkoitus herättää. Ollaan ihan hissunkin sua edessä. Tää on tehdä perseet olalla. Ihan vaan vähän vai? Mä ajattelin tarjota tälle neidille konjakin. Ja sit mä lähden kotiin. Ette varmasti jää tänne kännäämään. Ihan pienet yömyssyt vaan. Ihan oikeesti, please häipykää. Täällä on tarpeeksi meteliä päivisinkin. Okei, mennään vaan. Sen kaikki tämän talon nurot on. Olis tuliaisia. Täällä ja Ilja vaan heräilee tuolla ja Kari varmaan nukkuu krapulaansa pois. Jesso. Että semmoista elämää taas. Taitaa olla kurinpalautuksen paikka. Kari ylös ja heti! Ihan turhan sä sitä huudat. Ei se oo täällä. Missä se on? Varmaan hoitonsa luona. Minkä hoidon? Kari tuli tänne eilen jonkun muijankaan. Mä käskettiin Talen kanssa lähteä, kun ei siinä mölys pystynyt nukkua. En yhtään ihmettelisi, jos olisi taas pidätetty. Pidätetty? Miten niin taas? Vai luuli ne, että meidän Kari olisi sekaantunut leikkirahoihin? Se nyt oli vaan jonkinlainen väärinkäsitys. Millainen tomppelipoliisi tekee semmoisen virheen? No se, joka tutkii Fajan murhaa. Ja se, joka antoi tällä ajokortin. No se olikin kyllä vähän liian vilkaintone.
Ei ihme, että Kari on ajautunut ryyppäämään. Ja on nytkin ties missä lie. Se on saanut trauman sieltä putkasta. Tuskin sentään. Kyllä, siinä niin voi käydä. Kari on pohjimmiltaan niin herkkä poika. Ja just kun sillä oli alkanut hommat sujumaan siellä korjaamollakin. Kai se nyt ymmärsi vaatii jotakin hyvitystä siitä. No kyllä se nyt ainakin jonkinlaista hyvitystä sai viime yönä. Mitä sä tarkoitat? Se mimmi, jonka Kari toi tänne, oli Linda. Meidän Kari korjaisi poliisiin. Ei tässä sitten mitään hätää ole. Poikahan on hyvissä käsissä, jos sillä kerran on poliisiseurana. Onko siellä joku? Kuuleeko joku? Kari? Joo. Jestas. Älä nyt töllistele sinä vaan, ota mut irti. En. En ennen kuin kerrot, kuka sut pani siihen. Sulla on ammattilaisen otteet. Mitkä on sulle ilmeisesti tuttuja. Vaatteet pois. Mitä? Tottele, niin saat palkinnon. Kyllä, oot tapana sylitanssissa. Onko sulle mukava asento? Hyvä, sillä sulle tulee pitkä yö. Lindaks tän teki. Sen kanssahan sä vietit iltaas. Äläkä väitä muuta. Tale ja Sanni kertoi mulle teidän öykkäröinnistä. Että tolla viisi sä annat naisen nöyryyttää ittees. Mitkä naiset on nöyryttänyt? Jätkät mut tähän torppas ja piloillaan. Mitkä jätkät? No et sä niitä tunne. Tee nyt jotain, tässä alkaa olla pikkuhiljaa munat jäässä. Oota siinä! Mä etin jonkun työkalun. No löysit sä ne katkaisupiirit? Löysin! Ja pari apumiestäkin tarttu matkaan. Herranjumala! Täällähän on kaunis nainen ihan pulassa. Nyt on ollut Karita tuuma, tyttö, onko? Turpa kiinni. Ui, se on vielä sähköpakkasta, saa ihan kiihottu. Joo, näkee se asuu valinnastakin, että on vähän tämmönen erikoisempi tapaus kyseessä. Oliko sun
pakko raahata noin kaksi tänne. Ajattelin, että ne osais jotain muutakin kuin soittaa suutaan. No! Alkakas toimia! No, miten nää toimii? En mä tiedä. He, onks nää sellaiset trapusakset? Nyt riitti! Noni, hurrei, mamma kultaa taas vapaa. Ja nyt lähette sitä ilkkumasta. Meidän Kari on ihan tarpeeksi paljon kärsinyt muutenkin jo. Joo. Kerropa mulle, minkä takia sut pidätettiin niistä vääristä rahoista? Miten sä nyt siitäkin jo tiedät? Et sun kanssa kuvittele, että multa pysyis joku juttu salassa. Alahan laulaa. Ja anna tulla nuotilleen kanssa. Mut lavastettiin. Ja se koppava Linda laitti mut rautoihin. Mutta se ei näköjään osaa tehdäkään. Jäit kiinni. Se Lindahan sut sinne saunaankin ripusti, eikä mitkään jätkät. No, eihän se sun vikas on. Sen syöjättelen mä panen kyllä vastuuseen. Pidät nokkas erossa tästä. Ei tommosten lindojen pidä antaa kulkea vapaana kiduttamassa viattomia ihmisiä. Et mene kyttikselle nolaamaan mua. En mä nyt sitä meinannukkaan. Sä sitten sä unohdat koko jutun. Onko selvä? Selvä. Sinun asiassahan tää on. Onks kaikki? Yks ollut. Jätitkö rannekorut kotiin? Sillä on muuta tekemistä, kun märehtii mun asioita. Ei. Kerroppas nyt, kuka sut oikein raudotti. Me lyötiin sitä oikein vetoakin. Mä lyön kohta teitä. Ole hyvä. No mitä mestari, oliks rajut leikki pulisterin kanssa? Mitä? Onko taalas mä oon iskenyt jonkun kytään? Eikä ihan ketä tahansa kyttää, vaan sen sama, joka pidetti sen sit rahajutusta. Nyt haukkaillaan pää kiinni, tai me leivon sen umpeen. Ai, tota ei oo saanut sanoa vai? Ihan hyvä, kun kerroit. Tässä alkaa palaset pikkuhiljaa loksahtelee paikalleen. Niin kuin sekin, että taidat tykätä sellaista sitomisleikeistä. Vai onko se Linda sun semmonen? Lady Domina. Se on hullu akka, eikä mikään lady. Josta mä aion pysytellä mahdollisimman kaukana. Oliko se niin? Mä oon ihan rehellinen leipuri. Seis! Mä haluan tehdä rikosilmoituksen. Sä kidutit mun poikaani Kari Taalasmaata. Nyt saat luon vastata siitä. Viekää tää rouva ulos, meillä on kuulustelu kesken. Tää on jo toinen kerta, kun sä tuut tänne riehumaan. No sen kun sä pidätät mut sitten uudestaan. Minä puolustan poikani kunniaa. Siis sitä kunniaa, jota sä oot loukannut likasilla peleilläs. Okei, pidetään pieni tauko. Mä selvitän tän. Et sitten eilenikään puhua. Kollegoitte seessä käsirautapeleistäs. Mun henkilökohtaiset asiat ei kuulu työpaikalle. Ai ettei muka vapauden riisto poliisiasia. Meidän karivirusaunassa tunti tolkulla ilman rihman kiertämään. Se sai siitä ikuiset traumat. Ehkä mä menin vähän liian pitkälle. Mutta sun poikas ansaitsi pienen näpäytyksen. Ai onks tää nyt sitten meidän Karin syytä? No sille ei olisi pahitteeksi oppia vähän kunnioitusta muita ihmisiä kohtaan. Oot varmaan itekin huomannut pieniä puutteita sillä saralla. No, on se joskus vähän kärkäs. Ja olisit kuullut, miten se sustakin puhuu. Mä oon ihan varma, että sä olisit päätynyt ihan samaan ratkaisuun kuin minä. Vai väitti meidän Kari, että mä olen taipuvainen juoruiluun? Ja kuulemma uskot kaiken maailman huuhaa juttuja. Semmosta äidistään voi sanoa. Jos
Jos mä olisin tän tiennyt, se olisi saanut kituus siellä saunassa pitempään. Mä tiesin, että me päästään yhteisymmärrykseen. Anteeksi, kun mä olen syyttänyt sinua ihan turhaa. No mun puolestani voidaan unohtaa koko juttu. Ja mä lupaan, että mä enää kahlitse sun poikaas mihinkään. Ei, älä sellaista lupaa. Meidän Kari tarvii jonkun pitämään sen kurissa. Mutta ehkä se oppi tästä jotain. Hyvä poikahan se Kari on. Vaikka välillä vähän hölmäileekin. Kyllä mä sen uskon. Niin ja olihan meillä ihan hauskojakin hetkiä eilen. Sehän on mukavaa kuulla. Huomenta päivää. Mitäs neidille sais olla? Oisko täällä alastomia autonkorjaajia? Mitä hemmettiä sä täällä teet? Mä tulin kattoo mitä sä voit. Mä sain sun äitiltä semmosen käsityksen, että sä traumatisoiduit mun pikkujekusta. Pikkujekusta? Mitä hemmettiä? Onks mutsi tullut sönköttää sulle jotain? Meillä oli ihan asiallinen keskustelu. Voi jumaa kautta, sen ämmä työntää nenänsä toisten asioihin, vaikka mä nimenomaan kielsin. Älä puhu äidistäs noin rumasti. Ei tullut mieleen sit laittaa sille käsirautoja ja hylätä jonnekin. Senhän sä osaat. Osaan mä paljon muutakin. Älä viitti. Toi ei enää teho meikäläisen. Mikäs suhun sitten teho? Me pois. Sä et ollut muuta kuin nöyryyttää mua. Ehkä. Ehkä en. Mä en... Minäkin olisin niin mielelläin juhlinut talon ensimmäisiä homohäitä, mutta eipä kuulunut kutsua. No, taas se pienet juhlat. Mutta minä olen sentään laitellut, että luottoystävä. Mä oon hoitanut Kalleekin silloin, kun se oli pieni. Nyt sä teit viimeisen temppus. No mistä se sinä olet mielessä pahoittanut? Tiedät varsin hyvin. Menit sitten kuitenkin sekaantumaan mun asioihin. No me vaihtaa puvun päälle. Nähdään. Ilmeisesti tää koskee sitä mun vierailua poliisiasemalla. No mitäpä muutakaan, se Linda kävi oikein korjaamalla asti kertomassa sun käynnistäsi. Sun parastas vaan ajattelin. Aina toi sama sössätysi. Se on niin kuin tässä olisi nöyrytetty jo tarpeeksi mua. Kari Kulta. Kuule, ei paljon sun kullittelut kiinnosta. Se Linda ja minun keskustelu meni loppujen lopuksi oikein hyvin. Sehän on niin kaunis ja mukava nainen. Virkaintoinen sadisti kyttä se on. Älä nyt. Se oli pahoillaan, että se jätti sut sinne saunalle. Se sanoi, että teillä oli ollut hauskaakin yhdessä. Hän sanoi vai? Joo. Ettei vaan olisi pientä romanssin poikasta ilmassa kaikesta huolimatta. Paskan marjat. Uskaltaako tänne tulla? Sitten vaan. Mörrimöykky on kesytetty suolakurkkuvoileivillä. Mä kuulen, että tulisi hyvin äkkiä uudestaan, se ei toi suusoitto lakkaa. Mistä te tällä kertaa otitte yhteen? No siitä, ettei toi taaskaan saanut keskittyä omiin asioihinsa. Kaikella rakkaudella yritin vaan hoidella Karin naisasioita. Jaahas! Elikkä tää Linda ei sit ollutkaan mikään yhden yön hoito. Lähdepäs sinä siitä ihastelemaan, kun homot saa toiseksi. Kohta. Mut saadas nyt. Onko tulossa jotain vakavaakin sutinaa? Ei ole, ei. Kunhan tää aamuri tästä pääsee hommiin, niin sitten rupee tapahtumaan. Mä sä oikein jupisit? Ei mitään.